Sitten on semmonen tekijä, minkä ihmiset linkittää ehkä eniten ravintoon. Se on syyllistäminen, kieltäminen. Ja mä en tykkää yhtään näistä termeistä. Eli mitä tapahtuu ihmiselle, jos me kielletään siltä jotain? Täällä huomaa pienillä lapsilla helposti. Sä sanotte pienelle lapselle, että sä et saa tätä. Mitä tapahtuu? Se haluaa sitä vielä paljon enemmän kuin aiemmin. Eli sama juttu ravinnossa. Me kielletään itseltämme jotain, meillä tulee himoja sitä kohtaan. Tämä ei toimi mun mielestä psykologisesti. Se mikä toimii on, että me lisätään meidän ruokavalioon jotain niin hyvää, että se rupeaa korvaamaan niitä huonompia tapoja automaattisesti. No ruokavaliossa vaikka 10 juttua, lisätään sinne 1, meillä on edelleen 10 juttua. Eli jos tulee jotain hyvää tilalle, jää yleensä jotain huonoa pois. Käydään lopussa videosta läpi tämmöisiä lisättäviä juttuja, joista ekana ihan ehdottomasti on marjat. Eli uskokaa isää ja äitiä, marjat ja sienet on huikeinta tavaraa, mitä meidän luonnosta löytyy. Nyt tulee kesä, luonnosta löytyy ihan valtava määrä mustikkaa, puolukkaa, vadelmaa, hyviä sieniä. Sanon yhden semmosen, mikä toivottavasti googletatte tai jotain, pakurikääpä. Ottakaa siitä selvää. Se on ehkä huikeimpia tämmöisiä superyrttejä, mikä löytyy ilmaisiksi lähes jokaisesta metsästä. Ottakaa siitä selvää. Ja ennen kaikkea syökää niitä marjoja. Te saatte lähimmästä jostain sivastakin kotimaisia mustikoita. Ne on älyttömän alkuperäistä ruokaa, sopii kaikille kehotyypeille, on aika halpaa, varsinkin jos te käytte itse poimimassa ne tai varastatte jostain sitä mummon pakkasesta. Eli nämä on semmosia juttuja, mitä on myös helppo lisätä omaan ruokavalioon. Puuron päälle tai syödä semmosenaan, vähän laittaa jotain hunajaa päälle. Nämä on hyviä välipaloja. Eli ensi viikolla sä kuulet semmosen jutun, minkä jos sä laitat käytäntöön, niin se tulee muuttamaan enemmän kuin mikään näistä asioista, mitä ollaan käyty läpi. Eli sitä odotellessa.